Tässä meillä on vuoden 2015 Ford Mustangi. 5-litrasella V8, ihan niin kuin pitääkin. 418 heppaa, 530 Nm, 0-100 4,8 sekuntia. Omasta kokemusta voi sanoa, se on aivan liian nopea Suomen oloisin. Ihan mahtava kiinni. Se on 4,8 metriä pitkä, 2 metriä leveä, 1,40 m korkea. Hemmetin hyvän näköinen auto. Vauhtisaadet lisää vähintään 50 heppaa lisää. Uusi Mustangi perustuu edellisen 5. sukupolven D2C pohjalevyyn. Nimitys tulee siitä, että D-luokka, 2-ovinen coupe, jota valmistettiin vuodesta 2005 vuoteen 2014. Siitä tämä 6. sukupolven Mustang on hieman leventynyt ja pikkasen madaltunut. Tästä mennään katsomaan sitten etujarruja, jotka on Brembon 6-mäntäiset, 380 mm kokoiset. Edessä ja takana 330 mm jarrulevyt. Ja takana on uutta myös uusi erillisjousitus, jossa on muun muassa alumiinista valmistettuja komponentteja vähentämään sitä jousittamatonta massaa, parantaakseen sitä jousituksen herkkyyttä. Okei, sisällä auto on tuttua jenkkiä, on nahkaa kaikkialla, sähköikkunaa, sähköpenkkiä, automaattivaihteesta V8, saatavilla myös manuaalivaihteeseen. Sisusta on kuulemma saanut vaikutteita hävittäjäkoneista. Jos tulet kuvaa vähän lähempää, täällä on tämmöisiä keinokytkimiä. Tosta meni näköjään hätävilkut päälle. Keinokytkimiä, hyvän tuntuisia nappeja, ihan hyvä stereo ja nappikäynnistysmoottori. Morjesta, Ala täällä. Mä oon toiminut tän auton kuskina nyt ja tähän loppuun saakka toimin kuskina. Kuten nyt oon ajanut suunnilleen 2,5 tuntia tätä autoa ja tää on sulava. Se ottaa kiinni heti kun antaa käsky vähän kaasuttaa ja näin. Jarrutus on tosi hyvä ottaa heti. Ja muuten vaan tää on ihan mukavaa ajaa. Tää on siisti, simppeli, ei muuta kuin sellaista beton V8 alla. Ei siinä mitään, yli 400 heppaa, ei siinäkään mitään, se on perushomma. Mut muuten tää auto on tosi hyvä. Jos joku joskus miettii, että se ostaisiko vai ei, niin kannattaa heti ostaa, ei edes mieti sitä. Morjesta, Ulastfekon täällä. V8 äänimaailma on niin kuin beton karjaisu ja kiihtyvyys on brutaalia. Ulkonaista voin sanoa, että tämä auto toimii katseen kääntäjänä. Mustat vanteet mustassa autossa lisäävät uskottavuutta. Auto sopii jokapäiväiseen käyttöön. Auto on myös tilava sisältä ja myös takakontilta voi laittaa siihen voi laittaa matkatavaroita tai jotain muuta jos löytyy. Te tulette näkemään, että takakontti on myös aika tilava.